Moi, se on PRTTP, Tapa Prototyp. Mennään itse videon aiheeseen. Tämä videon aihe tulee olemaan laskettelukeskuksien sankari. Lähdetään nyt siitä vaikka liikkeelle, että laskettelijat on yleensä aika rentoa porukkaa. Tulee niinku tyyli justi hengaamaan niinku rinteisiin tyyliin parin kaverisen kanssa, tai sitten tulee yksin lautailemaan niinku minä, tai siis vetään suksilla tai lautailen, tai millä ikinä vetääkään mäkeä alas. Ne tulee niinku nauttimaan niinku vapaa-ajastaan, vaan ylipäätänsä rinteeseen. Laskettelijat on yleensä kyllä rentoja, ellei sitten tapahdu tämä asia, mitä minäkin vihan yli kaiken laskettelukeskuksessa, mitä tapahtuu koko ajan, ainakin tuossa minun lähikeskuksessani, missä minä itsekään laskemassa melkein joka päivä. Jokaisessa laskettelukeskuksessa on näitä 7-14-vuotiaita jonneja, jotka niinku luulee, että ne omistaa sen koko mestan, vaan sen takia, että niillä on paljon kavereita siinä ympärillä. Ne on siis sitä porukkaa justi, jotka kokoontuu tyyliin jonkun yhden ison hyppyriluottaisen eteen, kokoontuu siihen niinku aina, ja siinä on tosi paljon niitä. Kaikki näyttää aina jotenkin tuntevan toisensa, kun ne on siinä paikalla. Se on ihan, mun mielestä se on tosi hyvä niinku, että nuoret laskettelee ja ne harrastaa jotain tällaista urheilua ja näin poispäin, mut mua alkaa vituttaa vaan pikkuhiljaa se, että vuodesta toiseen nämä samat jonnet, ne unohtaa aina ne pelisäännöt, miten siellä rinteessä pitäisi oikeesti olla. Mitä mä nyt meinaan sitten näillä pelisäännöillä, mitä rinteessä on, niin mä oon huomannut, että varsinkin tää porukka, joka tossa mun lähirinteessä on, niin ne on semmoisia tyyppejä, että ne ei ensinnäkin oo, että ne ei kunnioita ketään siellä rinteessä. Eli toisin sanottuna ne ei katoo yhtään, että mitä ne niinku tekee. Esimerkiksi jos ne laskee vaikka mäkeä alas, ne ei katoo niinku esimerkiksi, jos ne kääntyy jyrkästi, että tuleeko joku sieltä sen takaa, on tulossa sen ohi tai jotain vastaavaa. Ne ei kato niitä juttuja ollenkaan. Sitten ei väistetä muita ollenkaan, että jos ne tyyliin niinku menee hitaammin, ne ei tajua niinku mennä yhtään niinku tyyliin syrjään, vaan ne tulee oikeesti, ne vaan tulee eteen, niitä ei vaan kiinnosta, ne ajattelee, että kyllä toi väistää mua. Ne vaan tulee sun eteen, vaikka sä kuinka koet niinku jotenkin viestittää silleen, että voisitko nyt ystävällisesti suksia vittuun siitä. Mut sekään ei aina onnistu. Ärsyttävin asia, mitä mun mielestä laskettelurentaissa voi tapahtua, on tämä seuraava. Se, että porukka ohittelee hissijonoissa. Mua niin vituttaa joka kerta tää asia, että mun tekis oikeesti mieli välillä mennä ottaa porukkaa takinkaulukset kiinni ja sanoa, että meepä jonon perälle nyt. Ja tätä tapahtuu tuossa lähirinteessä koko ajan. Ja se on yleensä aina se, että varsinkin viikonloppuisin, siellä on niinku semmonen 2-30 hengen porukka, jotka on niinku just tämmösiä tosi nuoria täynnä. Ja sit se menee aina siihen, että ne menee aina eri aikaa hissei. Niinku pahin on se ehkä, että kun ne menee eri aikaa niihin hisseihin. Ja siellä on ainakin sillä tyyllä tuossa lähirinteessä, että siellä justiin piipataan niinku kaussarikorttia tai sitten ihan muuta jotain korttia, että pääsee niinku rinne sinne vitu hissiin sisään. Niin jos ne näkee, että siellä on yksi niitten kaveri mennyt siitä sisään, niin ne kaikki on silleen, hei Tomi, oota. Sitten ne kaikki 20-30 ihmistä ohittaa kaikki vain sillä perusteella, että niitten yksi kaveri on siellä jonon toisessa päässä. Ne ei niinku, niitä ei kiinnosta, ne on niin ihmisiä vaan, ne ei katso yhtään mitä ne tekee, niillä on vaan päämäärä, että ne pääsee tonne. Sitten välillä se menee justiin siihen, että jos joku on tyyliin justiin menossa hissiin, ne saattaa vaan ohittaa ne sivusta, silleen joo me mennään ekana. Miksi vittu te teette näin? Tänään sitten yksi tällainen niin sanottu pääjonne saa aika hyvää opetuksen. Joo mä tiedän, että mun ei ehkä kannattaisi olla rinteessä, kun mä ottanut tähän sen uuden tatuoinnin, niin mistä mä oon puhunut mun viime videossa, mutta mä en vaan voinut vastustaa kiusausta ja mennä rinteisiin. Mä oon tyhmää, mä tein niin, jotenka mä tein niin, ei siinä mitään muuta väliä. Tänään mä laskettelin sellaisen kanadalaisen ukon kanssa, ja miten mä päädyin laskettelemaan kanadalaisen ukon kanssa, niin stormi niin silleen, että siellä oli tosi paljon tänään jono siellä rinteessä, missä me oltiin. Ja tota, yleensä on aina tapahtunut joka viikonloppu melkein tämmönen juttu, että mä itse laskettelen aina yksin yleensä. Ja mä aina yksin ootan hissiin pääsyä. Ja jos joku sattuu yleensä huomaamaan se, että mä oon niinku yksin oottamassa ja näkee mun takana tosi paljon jono, niin yleensä porukka tulee kysymään multa, jos nekin on laskemassa siis yksin, että haittaako jos mä tuun sun kanssa samaan aikaan ylös. Siinä vaiheessa on mulle ok, niinku, että jos yksi ihminen tulee, että menee kuitenkin samalla hissillä menee ne kaksi. Että jos yksi tulee niinku yhden yksinäisen seuraksi niin sanotusti siihen paikalle, niin se ei haittaa, mutta se, että 20-30 ihmistä ohittaa ihmisiä vaan sillä perusteella, että yksi ihminen on menossa hissi, siinä vaiheessa menee yli. Kuitenkin mä tutustuin tänään sellaisen kanadalaisen ukkoon sitten siellä rinteissä, ja tota, me puhuttiin sitten niitä näitä sen kanadalaisen ukon kanssa, että se niinku tuli justiin kysymään multa niinku, että oot sä menossa yksi hissillä, mä sanoin, että joo, itse kysyi, että voinko mä tulla sun kanssa niinku samaan aikaan ylös hississä, ja sitten mä sanoin silleen, että joo, totta kai sä voit, ei oo mitään ongelmaa. Tämä kanadalainen ei ymmärtänyt sitä, koska sanoi mulle justiin siinä hissi, oli nähnyt niinku aiemmin tänään jo, että ne jonnet niinku ohitteli kaikkia. Niin tää kanadalainen sanoo siitä, että se ei niinku pysty ymmärtämään, että Kanadassa kukaan ei kehtaisi tehdä tollasta sen takia, että se on niin ystävällinen maa, että porukka ohitteli hississä tai mitä. Niin se sanoo, että sitä oikeesti on alkanut ärsyttää tänään, että kuinka paljon ihmisiä pakkautuu sen eteen vaan sillä periaatteella, että siellä on yksi, joka ottaa hissiä. Ja mä sanoin sille samaa sitten, että toi on ihan perseestä munkin mielestä, että niiden pitäisi tajuta, että ne vaan ottaa sillä jonon toisessa päässä, kunnes ne pääsee ylös. Siellä ylällä sitten miittaa sen kaverinsa kanssa tai jotain vastaavaa.
sitten ottamassa niinku hissiin pääsyä tälleen, me laskettiin se Ukon kanssa se mäki alas, me oltiin ottamassa hissiin pääsyä, niin sitten siinä jälleen kerran tää Jonne-armeija yritti alkaa päästä meidän ohi siinä. Me oltiin niinku justiin leimaamassa meidän hissilippu, että me päästään porteista sisään. Ne alkoi tunkemaan välistä ja siinä vaiheessa se kanadalainen, se pisti kätensä tälleen sitä hissiporttia vasten ja sanoi niinku suomennettuna, että te ette nyt lähde ohittelemaan enää yhtään täällä. Siinä oli sit joku semmonen ilmeisesti 15, niinku olisiko ollut jo ehkä jopa 15-vuotias Jonne. Se oli ilmeisesti koko porukan pomo, se oli niinku isoin siellä ja sit se alkoi saman tien vittuilemaan tälle kanadalaiselle. Hän alkoi vittuilemaan sitten siinä sille englanniksi, kaikkea haisteli vittua silleen ja niinku sanoi, että luulit sä olevas jotenkin kova jätkää jotain muuta. Alkoi vähän tönimään sitä ja se kanadalainen oli hyvä, että se piti hermonsa vielä siinä vaiheessa ja näin poispäin. Ja sitten toi homma alkoi vähän lähtemään sitä lapasta pikkuhiljaa, että tää Jonnehan ei saanut tarpeekseen, kun sen kaikki niinku nuoremmat Jonne-ystävät kannusti sitä niinku jotain, sanoi, että hakkaa sitä jotain vastaavaa. Se alkoi niinku enemmän vaan kiusaa sitä kanadalaista, kenen kanssa mä laskin siinä. Mä yritin sanoa monta kertaa tälle ukolle, että vois sä nyt vaan oikeesti lopettaa, että suhun sattuu ihan kohta oikeesti. Sen takia, että se kanadalainen oli 24-vuotias kehon rakentaja. Kuitenkin se kanadalainen oli silleen niinku tosi ystävällinen, vaikka se niinku tönistää kaikkea tällaista muuta. Et sen niinku ei vittu kohattanut edes olkapäätään, se vaan oli. Ja se vaan piti siitä rinnehommelista tälleen kiinni, että se ukko ei mene ohi. Ja se yritti välillä tönniä, että se pääsee ohi. Ja se vaan työnti sen toisella kerralla pois siitä. Sitten mä yläpäässä alkoikin sitten oikeastaan tapahtumaan, että me oltiin lähdössä sen kanadalaisen kanssa laskeen mäkeä alas siinä, niin yhtäkkiä tää suksi Jonne tuli ja sitten näin skumoon sen kanadalaisen. Siinä vaiheessa se kanadalainen sanoi sitten mulle, että mä toivoin, että toi ei enää tee mitään tollaista ja kohta alkaa tapahtumaan. Ja mä vaan sanoin sille, että mä ihmettelen, että mitä sulla on kestänyt pinna noin kauan kattoo noin sikamaista käytöstä. Ja se sanoi, että se ei tiedä enää kohta oikein itekään. Ja seuraava juttu ehkä, mikä oli pahin sen suomalaisen Jonnen kannalta, oli se, että se kanadalaisen, niinku me mentiin se mäki alas, sen kanadalaisen piti alkaa oikomaan takkiin. Sillä oli mennyt takki jotenkin vitulleen, koska se laski aika vauhdilla, niin se otti takin tälleen pois ja sillä näkyy vähän niinku paljasta selkää. Sit sieltä tuli tää suomalainen Jonne ja sillä oli niinku laskettelusauvat ja se tökkäs sille sitä niinku aika voimalla selkää. Niissä on semmoista helvetimmoista pinkit. Tökkäs vaan selkää ja sanoi, että vitu homo. Siinä vaiheessa tää kanadalainen oli vähän aikaa vielä rauhassa, mut sit alkoi tapahtumaan aika paljon. Päästiin tää mäki ylös. Kyllä, me pääsimme tämän mäen ylös. Niin ensimmäinen asia oli se, että jostain syystä tää suomalainen Jonne, joka oli meidän suoraan yhden niinku hissin meidän eessä, yhden semmosen hissikapulan verran eessä, jäi siihen hissin laskeutumispaikalle vähän sivuun tälleen ensimmäisenä. Niin se kanadalainen sanoi mulle, että hyppää sää jo pois, mä hyppään siitä pois. Se meni lähemmäksi tää suomalaista Jonne, ja suomalainen Jonne ei nähnyt ollenkaan sitä kanadalaista. Se otti siitä kapullasta kiinni, ja se heitti sen tälleen, niin se osui ensinnäkin suoraan leukaan sitä suomalaista Jonne, se kapulla. Ja se muuten sattuu aivan vitusti, koska mulla on tapahtunut se. Ja se tapahtui vielä, että se tuli vahingossa, mutta sattui kuitenkin, nyt se tempasi sitä niin kuin silleen, että se osuu kaulaan. Ja se muuten kyllä vittu kuului se ääni, että se kolahti. Tää suomalainen Jonne tuli vähän ajan päästä, kun me oltiin siinä rinteen yläpäästä, tuli jotain vittuille lisää sille kanadalaiselle. Niin sit tää kanadalainen tökkäs sen kumoo. Sitten tää suomalainen Jonne otti sukset pois. Niin se otti saman tien sen suksesta kiinni. Ja siellä on semmonen metikkö aukee niinku sivussa, mihin saa heitettyä niinku tyyliä. Tai siis että siinä on vitunmonen pudotus. Se otti ne sukset ja heitti ne sinne ja heitti sen sauvat samassa. Ja sit tää suomalainen Jonne koitti jotain alkaa vääntää, mut sit kun se otti takin pois se kanadalainen ja sanoi, että aletaanko me tappelemaan, niin se huomasi suomalainen, että kuinka iso kokoinen se äijä oikeesti oli, kelle se vittu oli, niin se hiljeni yhtäkkiä. Mä en ite niinku yleensä tykkää katsoa tollasta vierestä, että mä menen aina väliin, mut toisaalta nyt kun mä tiesin, kuinka vitun ärsyttävä se suomalainen Jonne oli ja se oikeesti kerjäs sitä, niin mä en kadu kyllä yhtään mitään. Mä voisin antaa tämän perusteella, mä voisin antaa neuvon teille, ketkä käytte laskettelemassa usein. Jos liikutte niinku isoissa porukoissa, oot nuoria, teitä on paljon, niin oikeesti kunnioittakaa niitä ihmisiä ja muitakin, jotka on siellä rinteessä. Älkää ohitelko niitä hisseistä tai mitään vastaavaa, olkaa ystävällisiä ja kohteliaita, kattokaa miten te laskette enimmäkseen. Et jos te lähdette vaikka kääntymään, te laskette mäkeä alas ja te lähdette kääntymään jyrkästi sivulle, niin kattokaa nopeasti sinne mäen yläpäähän, että sieltä ei tulossa ketään vauhilla. Ja jos on tulossa, niin älkää kääntykö ollenkaan siinä, vaan se on niinku paras ratkaisu, mitä voitte tehdä. Et jatkakaa vaan suoraan, niin se toinen voi mennä teidän ohi. Tää video alkaa muuten aika lailla olemaan tässä. Mä oon PRTTP, Topa Prototype, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!